No niin, murros on täällä Laiva TV ja tietäjä. Tänään mä koitan tehdä sen, jos se onnistuis nyt se mun, mikä se on? Maistelukea. Just näin. Tämmönen. Joo. Tää on jäädytetty. Kuiva jäädytetty. Just niin. Skitlesi tai joku semmonen. Mä en tiedä miksi suku siitä ei, mutta vähän sama. Mitä? Toisenlaisia skitleseitä. No tää olisiko ehkä, en ymmärrä mitään Amerikka-Riikaa, mitä tässä nyt puhutaankaan. Nää on siis Riikasta ja nää on Virosta. Hyvä. Sitten paras asia. Mitä lentokentältä? Okei, eikä pitää aloittaa. En tiedä, nostaisinko vaan, kun mä muistan näin, mä kuvaan itteni. Aika kysykö miksi, koska mä en tiedä itekään oikein. Ja jättipussia, mikä tuolla on. Sitä mä en todellakaan tuoda. Täällä on tämmönen Brain Lickeri. Tätä mä oon jo muistanut, mutta Dödökarkki, okei. Väriäkö kieli? En tiedä. En tiedä väriäkö kieli. Kiinni. No. Mä en kai muita karkkeja maistanut siinä videolla. Nyt lähinnä samat karkit ja mä maistoin siinä mun alkuperäisellä videolla. Haluan tehdä alkuperäisesti. Ja mä en tiedä miksi huosin tän. Minikiivi. Noniin, hyvä. Sitten. Mun tossa juotavana toimii. Jos sitä alkaa polttamaan. Niin tämmönen. Aika hieno. Toi on ostettu kyllä ihan Suomesta. Täällä on kaikkea Virosta tuo pääasia. No, suklaata. Laivan kuvia. Massailla mä saada Victoria 1, Baltic Queen, Baltic Princess, Sea Symphony, Siellä eli siellä Euroopan galaksi. Se on tosi levää. Nyt se on täältä palaa. Pari vallaa. Mä en tiedä miksi saada siihen tohon lähellä, mutta no. Hyvä. Tuo on semmonen asia, mitä mä en halua olla. Moro taas. Piti vähän postannut kaikkia
Yes, tää on tilaa puolessa. No siis, joo. Siis, tää hot and spicy gummy bears. Ja sitä varten otetaankin tähän limppari, koska tätä on maistanut jo. Okei, näyttää alku ihan normi tämmöseltä. Jokin normi, eli todellakin normi. Nallekärki, joo. Tämmönen. Oe. Oi tuihia, oi tuihia. Siellä Symphony auttaa varmaan. Siellä Symphony, yeah. Oho. Mä oon kuva ihan. On kasvu. Mä oon suuhen samalle. Se edellisessä videossa, alkuperäisessä videossa, mitä mun piti laittaa tänne YouTubeen. Me unboxattiin tämmönen. Mikä tää on panssarivaunu. Tää takas tuonne. Ja mä oon Dover Defender. Eli mä omistan Defenderi. Wow. Joo, tommonen. Ja uusi MyStar. Yeah. Koska vanhassa oli komentosilta rikki. Ja nyt siinä on taas se ja komentosilta. Mä pyysin myös, että jos se tois myös tämän Symphony. Mutta tää uusi MyStarkin maksoi 15 €. Ymmärrän kyllä hyvin, jos ne ei tuonut sitä. Eli onhan siellä laivalla aika kallista. Mä vois sanoa muuta kuin, että joo. On siellä aika kallista. Joo, tosiaan näitä. Unbox. Kattokaa. Saavutan. No, kyllä. Mä rakennan. Tän aika. Ehkä mä näytän ehkä minkälaisia tää palikat on. Koska no on. Joo, tommosia sai joskus Suomestakin. Kattokaa palikoita. Venatkaas mä rakennan niistä. Okei, niin sit mä nyt rakensin siitä tämmönen. Hieno. Nyt mä syön se. Hyvä. Ja kaikki nopeimmat kommentoijat voi laittaa kommentteihin, että mitä mun pitäisi rakentaa näistä.
Ja alkuperäisellä mulla olisi myös tämmösiä. Nytkö? Noin. Toset. Maistoin muistaakseni myös tämmösen. Ja rasia näyttää siis täältä. Näytin jo. Kyllä, mutta näytin toisen kerran. Ja tämmönen pötkylä. Joo. Ei ole hyvä. Ei. Ole hyvä. Maistoin myös tämmöstä. Ja joo. Niin. Eli mä myös maistan tämmöstä. On tämmönen. Tämmönen pussi. Hyvä. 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 Noin. Mä voisin myös maistaa tätä, koska mä maistoin tätä siinä alkuperäisellä videolla. Mutta tästä tulee sitten. Joo, tää on aika vaikea avata. Tai niinku saada avata ehjänä, okei. Jos tää video. Kyllä, just tää video on kuva. Ja jos tää saa. En mä tiedä mitä mä heitän. 5 tykkäystä. Shortin, missä mä syön tämmösen. Tai avaan tämmösen ja syön. Okei. Ymmärretty. 5 likeä. 5 tykkäystä. Ei oo niin vaikeeta välttämättä. Hei hei! Laita teitä kiittää ja kuittaa. Tilaa kanavaa, jos haluat tehdä lisää. Moi moi!